Täällä Koivulahden tuotantotiloissa tuotetaan 120 metsäkonetta vuodessa, joista 1/3 on harvestereita ja 2/3 ajokoneita. Vientiin meillä menee noin 70–80%. Loxet tillverkar idag 5 aggregatmodeller, det här TH-aggregatserien. Och det här består av 5 modeller som sagt, allt från klen gallring till grov slutavverkning. All konstruktion gör vi själva, även all det här svetsning sker här inom Loxets utrymmen och även all montering och slutbesiktning så att vi vet vad vi skickar ut till kunden. Väldimensionerat, rättdimensionerat skördaraggregat så ger det bättre verkningsgrad för hela skördaren och det här bättre totalekonomi för ägaren. Tokamideilla hoidetaan kaatamisesta kaahaamiseen kaikki. TOC tulee sanoista Total Operating Control ja tarkoittaa kokonaisvaltaista ohjausjärjestelmää. Koko TOC-järjestelmän kehityksen ajan on ollut tavoitteena integroida kaikki koneenohjauksen toiminnot yhteen ohjausjärjestelmään. Me päätettiin lähteä tekemään omaa järjestelmää sen takia, että markkinoilla ei ollut nuo hyvä. Kerta kaikkiaan meillä oli se, että asiakaspalautteet, kaikki mitä me kehitettiin järjestelmiä, niin me huomattiin, että meillä ei ole vasteaika muilla järjestelmillä niin nopea kuin mitä se on tänä päivänä. Että me voidaan, asiakas soittaa ja haluaa jonkun ominaisuuden lisää, niin me voidaan se tehdä vaikka yön aikana sille ja sen tarpeisiin. Aika kova lupaus. No niin on tehty. Meillä järjestelmän kehittämisen ainut airu on oikeastaan se asiakas. Sieltä tulee ne meille ehdotukset, palautteet ja niiden mukana tehdään yhteistyössä niiden kanssa ja kuunnellaan niitä, että mitä niillä on mielessä. Meillä on ympäri maailman koneita katkomassa ja joka paikassa on jonkunlainen nyanssi, mitä meidän pitää huomioida ja ymmärtää se asiakkaan tehtävät, mitä ne tekee siellä mettässä. Ei jokainen pudunlennätys ole samanlainen toimenpide tuolla maailmalla kun mennään. Siinä on mittauslait ja tällaiset pitää ottaa huomioon meidän ja sitten asiakas haluaa, että se katkotaan tällä ja tuolla lailla se kalikka niin erilaisella automaatiotasolla ynnä sun muulla, niin siihen meillä pitää olla vastattavaa ja nyt se on tehty. Se on valmis tuos ja kyllä tuota kelepaa näyttää. Konepelin alla jyllää sisudiiseli, joka on valittu Loxetin metsäkoneiden voimanlähteeksi ja nykyiset päästönormit täyttääksemme käytämme siinä SCR-teknologiaa. Pakokaasut ja haitalliset typen oksidit poistetaan jälkikäsittelylaitteistolla, niin me pystytään tehokkaasti käyttämään se raitisilma ja se palaminen tekemään niin kuin täydelliseksi, jolloin saavutetaan suuria polttoainesäästöjä. Je suis responsable du support technique pour la marque Loxet, des pays francophones et des pays hispanophones. Alors là, si disons que tu restes toujours à 0, tu vas pouvoir le déshabiliter. J'ai eu l'opportunité de travailler avec différentes marques de machines forestières dans différentes forêts, différentes espèces d'arbres, avec différentes applications. Nos minimum, nos maximum, les rampes d'accélération. Nos clients sont très satisfaits de la stabilité et de la puissance de la machine, mais également de l'ergonomie et du design intérieur de la cabine et de la machine en général.
Я территориальный менеджер по продажам Loxet Россия. Мои основные обязанности – это поддержка нашего российского дилера. Это независимая крупная компания, у которой более 70 офисов по всей России. И они полностью осуществляют продажу нашей техники, поддержку и поставку и продажу запасных частей. Основная сложность современной российской лесозаготовки – это очень большие расстояния. И во многом сейчас мы видим, что для клиентов очень важным является простота сервиса и возможность выполнения этого сервиса самостоятельно. Поэтому компания Loxet уделяет огромное внимание конструктивным особенностям и простоте обслуживания машин. На сегодня в России работает достаточно большое количество машин Loxet, и каждый день эта цифра увеличивается. Что очень приятно, сегодня в России работает один из самых крупных наших клиентов, который владеет более чем 25 машинами. Каждый день мы получаем очень много позитивной информации от него, что позволяет нам улучшать машины и совершенствовать их каждый день. Det är mycket viktigt att kunden snabbt får reservdelar till sin maskin och bra service så att hans maskin är produktiv så mycket som möjligt. Vaasassa meillä on huoltopiste. Lisäksi täysin varustellut huoltoautot löytyvät Varpaisjärveltä ja Jämsänkoskelta. Sopimushuoltajat palvelevat asiakkaitamme Karjaalla, Kiteellä, Keminmaalla, Ylivieskassa ja Kuopiossa. Vientimaissa valtuutetut jälleenmyyjämme vastaavat huoltopalveluista. Huoltoasentajat koulutamme täällä Suomessa tai tarvittaessa vientimaissa. Varaosat toimitetaan Eurooppaan noin 1 päivässä, muualle maailmaan 2–4 päivässä. Seit Beginn ist Utzberger Generalvertreter für Loxet-Maschinen in Deutschland, Österreich und Holland. Utzberger und Loxet ergänzen sich sehr gut. Wir haben dieselben Interessen, wir gehen auf Kundenwünsche ein, wir sind sehr flexibel. Es sind kurze Distanzen zum Kunden, wie auch zu Loxet. Und zusammen sind wir wie eine große Familie. Wir kennen uns seit 30 Jahren, haben einen sehr guten Kontakt auch privat. Und der Service von Loxet ist sehr gut, immer erreichbar, immer ein offenes Ohr. Und auch mal abends spät, kein Problem, wenn man ein Problem hat, kann er anrufen. Immer prompter Service. Loxetilla on nyt takanaan 20 vuotta. Tänä päivänä katsomme tulevaisuuteen luottavaisemmin kuin vuosiin. Meidän tavoitteenamme on jatkaa kannattavaa kasvua valituilla markkina-alueilla, josta tärkeimpänä on Euroopan yhteisön alue, Venäjä, Kanada, Etelä-Amerikka ja uusimpina markkina-avauksina Aasia ja Oseania. Koko tuotevalikoimamme on uudistettu. Aloitimme Titan ajokoneista ja tänä vuonna lanseerasimme GT-harvesterit ja ajokoneet. Loxet on joustava ja ketterä metsäkonevalmistaja, joka elää vain ja ainoastaan valmistamalla metsäkoneita, jotka ovat yksinkertaisesti parempia.